No tervepä terve kaikille täältä lumisesta Pohjois-Karjalasta. Tuossa Ilves, iso Ilves on liikkuna. Minä olen aikaisemmin seurannut, minä yhtenä iltana ajoin tuossa autolla ja se tuli melkein samasta kohdasta. Se teki silloin samat temput, se kirti tuosta lammenpiästä tähän tielle uudestaan. Ja nyt minä äsken ajoin tuon kaupungissa kävin ja takaisin tullessani ajoin tuon tien tuosta ja niinhän se oli nytkin tullut tuosta muutamalta postilaatikolta oli mennyt tuohon taimikkoon ja sitten koukkasi tuota jään kautta tähän tielle ja nousi ihan suoraan tähän vuoraan ja nyt minulla on tarkoitus lähteä kokeilemaan, että löytyisinkö me se on motissa minulla, jos ei mennyt jää yli, en usko männeen, siis tuo yli se yli, se on motissa minulla siis näin ole ja minulla on tarkoitus nyt mie hiihin tänne vuoraan ja kokeilla dronella lentää nuo tärppipaikat tuosta ja kahottaa löydettäänkö se Ilves sitä. Tää on tää kantakolli, iso kissa, mikä tässä pyörii ja lähikylien tämä kuningas, oikein kunnon panteri on tämä, niin mukavais nähdä se. Ainakin tuolta ilmasta käsiin, niin kokeilla löytyy. Tuossa on muutamia semmosia paikkoja, missä mie tiedän, että siinä on siis viimeisen 20 vuoden aikana, kun paljon on Ilveksiä seurellut, niin on löytänyt makkuita vaikka miten monesti. Ne makoo vaan monesti tuossa tuon korkeuskäyrän piellä sille, että ne näkyy tuonne järvelle, että ne pääsee livahtamaan alarinte sen karkku, jos siihen joku tulloo. Taikka sitten jos joku tulloo alhaalta päin, niin sitten ne kipumpaa tänne ylös ja tähän tuulen kautta rutielikkeen tulloo pyörimään. Ja aika sitkeä on tästä monesti lähtemään tästä vuorasta Ilves kyllä. Että ihan vakipaikat on kyllä tässä ne kissoille. Me on monesti yrittänyt tässä lentää, enkä vielä kertoakaan onnistunut, mutta kokeilla onnistuuko se tänä päivänä. Pistä tähän drone taivaalle ja kahottaa mitä sillä näkyy. Tai mihinhän vielä pienen matkoon tuosta. Saattaisin tavoittaa ehkä tämän koko rinteen paremmin sit jos tuota niin näen sen verran vaivoa, että mä en tänne mäelle. Ja jos tuossa tullut jäljet vasta, niin sehän helpottaa tietysti minun suuntimista. Tästä on mennyt tuonne jyrkentelle päin. Minun tuon ison metän lennin laittaa ja lennä sitä. Tai minun osa oikeastaan tuota koivun tältä puolelle. Tuo ison koivun. Tuolta. Siinä aukeen. Niin siitä lennä dronella tuonne jäljen perään. Hikio. Helveti hikio. Kovaa nousu uppolumeista tänne. Joo, ei tuossa ekassa paikassa, niin siitä en löytänä vielä, mutta. Hiihin tästä tämän tuulen kautta turaalikan läpi, tämän vanhan suojelumetän läpi tänne toiseen pihan ja kokkelin tästä uudesta. Jälkiä siinä näkyy kyllä, että on se kulukena siinä. Jos minä tästä leikkaan tuolla rantaan, se on muutama vähän sellainen aakkempi kohta, niin siitä näen, että menneekö jäljet yli. Jos ei mene, niin se saattaa olla tuossa välissä. Lennettäänpä tästä uudestaan. Lumi saa aivan vähän epämääräiseksi tekkyä tämän lentokin. No, katsotaan miten kävi. Thank you.
No perhana se hammako on vaan siellä. Pitää akku meni vähän ja korttikin on pikkusen vähissä, mutta pitää kokeilla uudestaan vaihan ton kortin ja akuun. Ja ekasta akusta on pikkusen jäljellä, niin lennän vielä. Tai tyhjennä tuosta kortilta noita vanhoja kuvia pois, niin se on muutaman minuutin siihen tilalla. Kesy oli kyllä, ei lähtenä mihinkään, vaikka selvästi näkyy. Näitä niinku poikkeva muista elukoista, sinne tuo kahto tai koneetta, mutta ei se. Se on aika tyypillinen petoelukka, että ei se hirveästi sääky tuota laitetta kyllä. Mutta ei pahemmin härkätä sitä kuitenkaan. Vähän pikkuset klipit otetaan vielä. No olipa mahtava juttu. Iso Ilves, onko hirmu kaunis. Mukavasti siellä oikein viimeisen pelle kotimaisemassa lumisten mehtien keskellä. Vararinteessa tuossa järvinäköalalla, niin siihen oli makkupaikassa laittanut. Hyvin samoihin paikkoihin, missä on ennenkin löytänyt. Se Ilves vetäytystarinankin silloin kerran, niin 100 metriä tuosta on se makkupaikka, mikä oli silloin. Ja tuosta on monesti löytynyt muuten. Tämä oli kolmas kerta nyt minulle löytteen droneilla Ilves. Silloin on se edellinen, minkä viime keväänä julkaisin. Laitan linkin tuohon. Sitten yhden kerran tuolla Hirtinvuorossa niin yritin hiihin pienen motti ilveksiä kokkeli, mutta tunaroin sen täysin, että akuun viimeisellä rippeillä niin satuin siihen ilveksen pieleen ja hän vähän liian matalalla lensi, niin se hyppäsi näkösuoja. Ja minullahan ei ollut video vielä tietenkään silloin. Ja droneista oli akku loppumassa, niin ei ajattanut kuin lentää takaisin ja se hävisi se elukka. Ja silloin en saanut kuvattua, mutta nyt onnistui. Nyt onnistui ehkä, sanoisinko parraiten tähän mennessä. Tai ei minä tiedä, miltä nämä näyttää. Kohtahan, no työ nyt tiedätte, kun te olette tänne asti kaahtuneet, että miltä ne näytti, mutta minä en vielä tässä vaiheessa tiedä, miltä nuo videot näyttää. Mutta mahtava onnistuminen, ihan huippujuttu. Hei, jos haluatte näitä erikoisia videoita katsella kaiken näköisiä. Mulla on aina, joskus minullakin on hetki, niin vaikka minun pääasiassa melko onnetunut tunari, mutta joskus minulla sattuu ihan hyviä juttuja, niin muistakkehan tilata kanavaa, tykäätkin, jakaatkin ihan sikana. Tämä oli hyvä video, taas aika harvinainen. En ole liikaa nähnyt näitä Ilves-klippejä, kyllä mitä Ronella on kuvattu. Niin. Nytpä onnistuu taas. Kiitoksia kaikille, jotka kahtoo. Aivan siis huippuretki oli nyt. En tiedä. Tuli kyllä hyvää mieli. Yes. No niin, palaat tähän asti. Mie hiihtelen tästä autolla ja lähden pihaan kahtelemaan, mutta minkälaista klippiä tästä teille tuli jaettavaksi. No, terve!